Tero Firasta, tervehdys. Mulla on tässä lyhyt tarina teille suunnittelusta liittyen tähän meidän Kivenlahden ryhmärakennuttamishankkeeseen. Meillä on tuolla muutamia kysymyksiä netissä, kun kokoamme kiinnostuneista ihmisistä ryhmää, niin mä vähän pikaisen näytän, että minkälaisiin asioihin päästään sitten yhdessä paneutumaan, kun lähdetään miettimään, minkälaisia unelmia teillä ihmisillä on ja kuinka niitä lähdetään sovittamaan yhdessä tälle tontille. Mulla on tässä muutamia kuvia ja tarkoitus ei ole, että menemme sisustuksiin tai muihin tällaisiin aiheihin, jotka voitte tutustua itsenäisesti vaikka Googlessa, netissä ja minkälaisilla ratkaisuilla voidaan avaruutta, valoisuutta luoda tai tilaa säästää, muunneltavia kalusteita niin edelleen. Niihin emme tänään keskity, vaan keskitymme tähän itse tonttiin ja millä tavalla siinä lähdetään yhdessä eteenpäin. Tontti, mikä netissäkin on kartoissa, niin on suunnilleen tässä alueella. Ja siinähän on olemassa olevaa rakennusta ja tänne taaemmas tulee uusia kerrostaloja. Kävelykatu mutkittelee suoraan tuosta meidän kohteen edestä. Ja tuossa kun zoomaannutaan tarkemmin tähän tämä sokeripala tässä etualalla, niin on meidän kohde, eli tämmöinen 7-kerroksinen talo. Ja siinähän on hyvin montaa erilaista asumismahdollisuutta. Meillä täältä ylemmistä kerroksista avautuu merinäköalaa. Halutaan tarjota tämä sama näköala teille kaikille, eli on tulossa ullakkosauna kattoterasseineen. Mutta ihan asuntojenkin osalta, että jos ylhäältä päin lähdetään niihin tutustumaan, niin saadaan huikeaa kattoterassia aukeamaan näkymiä kohden. Eli tällainen mahdollisuuksien meri tässä on kyseessä. Ja nyt kun mennään pikkasen tarkemmin näihin asuntoihin, niin meillähän ei ole valmista materiaalia, että oltaisiin mallinnettu jotkut tietyt asunnot, että ota tai jätä, vaan on hyvin keveästi lähdetty näihin perehtymään, että minkälaisia asuntoja täällä kohteessa voisi olla. Ja seiniä, asuntojen kokoa, huoneiden lukumäärää, tällaisia asioita voidaan yhdessä sovittaa teidän toiveita vastaavaksi. Ja sitten se, miten se sovitus tapahtuu. Meillähän on Firassa, voisiko sanoa pöytälaatikossa, satoja erilaisia eri kokoisia asuntoja ja kaikki esimerkiksi arkkitehtien perään kuuluttamat laatuvaatimukset täyttäviä asuntoja. On oma keittiö, on valosat joustavat tilat, joka makuuhuoneeseen mahtuu parisänky, niin edelleen. Ja sehän on ennen kaikkea teidän valinta, että mitä näitä halutaan nyt sitten hyödyntää kunkin asunnossa. Ja nyt kun zoomaannutaan vähän tarkemmin, että mitä tämä itse ensimmäisen vaiheen luonnostelu tähän kerrostaloon tarkoittaa. Eli tässä on tämä meidän palikka. Se on noin 17 kertaa 30 metriä. Ja ensimmäisessä kerroksessa meillä on pysäköinti. Tuollainen pysäköintikampa menee meidän talon alitse tuossa ja pihakansi tulee pysäköinnin päälle. Sitten on varasto ja teknistä tilaa ja ehkä vaikka autokorjaamo tai pyöräkorjaamo, jos sellainen on teidän toiveessa, niin mahdollista siihen luoda. Ja jotta päästään kiinni tähän mittakaavaan, mitä tämä rakennusalue, mikä tuolta kaavoittajalta on tullut, niin mitä se tarkoittaa asuntojen koon osalta? Niin tässähän aika tämmöinen luonteva, mitä itselleni mieleen tuli. Voihan tuossa olla 8 tai 10 asuntoa kerroksessa tai vaikka vain 2 asuntoa kerroksessa. Mutta jos tällä tavalla lähtee mittakaavaa hakemaan, niin helposti löytyy valoisia kolmioita, neliöitä, viisiöitä täältä talon kulmista. Ja näkymien osalta on paljon variaatioita. Siitä aukeaa tuonne kävelykatuun ja vähän niin kuin itäänpäin tuosta asunnosta. Täältä aukeaa ilta-aurinkoon päin, lounaaseen päin.
Sitten on urbaaneita näkymiä jostain vaikka pienemmästä asunnosta ja niin edelleen. Eli tällainen moninaisuuden ykseys on tässä kyseessä. Ja nythän sitten yhdessä, kun lähdetään näitä niin kuin miettimään, mitä siellä onkaan, ja kyllä siinä tulee sitten näitä porrashuoneeseen liittyviä asioita pähkäiltäväksi, että miten päin ja onko porrashuoneessa ikkuna ulos ja millä tavalla se käytävä siitä porrashuoneesta sitten tänne lähtee, että onko läpitalon keskikäytävä, tuleeko pieniä asuntoja tänne ollenkaan vai lähdetäänkö enempi vaikka niin kuin neliöillä täyttämään tällaista peruskerrosta. Ja tällaisethän kaikki on tässä meidän prosessissa yhdessä teidän kanssa päätettäviä, suunniteltavia asioita. Ja ihan viimeisenä tämä tarkkuustaso, mikä päästään heti tällaisen yleisen asuntojen määrän selvittelyn jälkeen, niin sittenhän aletaan katsoa, että minkälaisia parveketoiveita on ja erityisesti, että minkälaisia sitten tarkempia asuntopohjaan liittyviä toiveita on. Että onko halu ottaa oikein tiukat tällaiset niin kuin neliöt hyötykäyttöön ja tällainen 33-neliöinen kaksio, vai kenties tavanomaisempi 40-neliöinen kaksio, tai vai sitten tämmöinen isompi, missä löytyy saunaa ja varastoa ja oma vaikka suljettava keittiötila, niin tämmöinen vaikka 54-neliön kaksio. Eli tällaisia asioita voidaan yhdessä pohtia. Ja kenties joku haluaisi 3 huonetta, eli samaa 54 mahtuu jopa kolmiokin. Varmasti on jollekin liian pieni ja jollekin taas on täydellinen. Emme me tiedä etukäteen. Siksi ja toivomme teitä tähän mukaan yhteistyöhön, jotta saadaan teidän toiveitanne vastaavat asunnot. Ja sinällähän tässä on koon puolesta malliin rajana ainoastaan se, että jos joku haluaa ostaa koko ylimmän kerroksen, niin se onnistuu. Ja 2-kerroksiset asunnot, loftimaiset ratkaisut, niin ne on tällaisia erikoisuuksia, mitä tässä yhteisessä prosessissa teille on tarjota. Eli kovasti toivon, että tartutte mahdollisuuteen, täytätte tämän meidän netissä olevan kyselyn, ilmoittaudutte ryhmään mukaan, niin päästään katsomaan, että minkälaiset unelmat teillä on ja kuinka me voimme teitä palvella niiden toteuttamisessa. Kiitos.